Moi moi, minä täällä taas Ketolan kotieläintilalta. Tehdään tämmönen vähän talvisempi esittelyvideo. Tosiaan tässä on meidän hepat nyt syömässä päiväheinää. Siinä on Mango. On toi Shetlandin poni, Karantti, Estin raskasvetohevonen. Terve Karantti. Näyttää toisilta yhäks vaan. Tuolla on sitten Candy. Tuolla noin. Täällä on sitten Candy. Lämminverinen heppa. Mennään sitten seuraavaksi möhkötalliin. Ja sitten saavumme möhkötalliin. Tervetuloa. Ja täällä ihan ensimmäiseksi näemme Aksunapa, Aleksanterin kissa. Ja Aku ja Iines on täällä nyt sisätiloissa, kun tuolla ulkopuolella on nyt vähän kylmää ollut, niin on päässyt sisälle sitten. Täällä on meidän kanaset, jotka on meillä lainassa täällä talven yli. On toi suukon varmaan. Jatketaan sitten jatketaan sitten. Ollaan nyt möhkötallin sisällä. Aleksander tuli muuten mukaan näköjään. Täällä on meidän Möhkö-Liisa. Möhkö on nyt päiväunilla. Terve Möhkö. Oletko nukkumassa? Terve. Mitä? Haistaako se popcornia niinkö? Synttäripopcornia, joo. No täällä on sitten meidän mini-possulaiset, Valtteri ja Viola. Eipä Viola. Niin, se aina siellä tervehtii. Valtterin ystävä on siellä. Katsotaan hei, mutta viireiset on vielä täällä näin myöskin. Ja täällä on tämmönen, nää on melkein kaksoset tämä näin. Sisarukset. No niin. Sitten voidaan vilkaista mun pikkumunan tuottajia. Eli viiriäisiä. Niistä tulee mukavia pieniä munia. Ja oikein proteiinipitoista viiriäisen munaa. Menis nyt tonne piiloon kaikki. Siellä voi laittaa. Mennään tänne heppatallin puolelle, missä meillä on meidän lainalehmä. Tosi mukava lehmä, kiltti. Ja sen nimi on Polina. Se on enimmäkseen ainakin Aussire-rotua. Terve Polina. Onko sun karneelettu auki vai? No pääsetään sitä ulos sen. Terve. Tässä on Polina. Utelias lehmä. Mitäs kuuluu Polina? Terve. Heippa. Ja vähän kuvatasoa meidän videon kuule. Käykö semmonen? Mitä? Käykö sellainen? Niin. No mutta lyhkäisyydessä tämä oli tässä, että tervetuloa Ketolan kotieläintilalle. Mun nimi on Soramummi Aleksander. Ja mä laitan vielä lisätietoja tuohon videon loppuun. Kiitos.